Tervetuloa kuuntelemaan Turvallisesti digiliikenteessä Ois kiva tietää -sarjaa. Nimeni on Matilda Sandvik ja olen harjoittelijana Suojellaan lapsia ry:llä. Sarjassa haastattelemme Turvallisesti digiliikenteessä -projektimme yhteistyökumppanien asiantuntijoita ja myös muita alan asiantuntijoita. Tämän päivän jaksossa vieraanamme on opetusvastaava Antti Lähtevanoja yhteistyökumppaniltamme Zoanilta. Tervetuloa Antti. Hei Antti, olisi kiva tietää enemmän työstänne ja virtuaalisista ympäristöistä. Mitä ne ovat? Moikka ja mukava olla mukana. Mun nimi on tosiaan Antti Lähtevanoja ja toimin Zoanissa opetusvastaavana, eli vastaan meidän virtuaalisten oppimisympäristöjen suunnittelusta. Zoanista hieman, eli Zoan on suomalainen virtuaalistudio, joka tekee erilaisia virtuaalisia ratkaisuja eri aloille. Esimerkiksi juuri virtuaalisia oppimisympäristöjä, jossa pääsee esimerkiksi matkaamaan historiaan, antiikin Kreikkaan, tutustumaan ja interaktiivisesti tekemään asioita siellä ympäristössä. Sitten tehdään esimerkiksi erilaisia simulaattoreita, voi esimerkiksi hoitaa palovammapotilasta, tai sitten moninpeliympäristöä, jossa pääsee muiden opiskelijoiden, oppilaiden kanssa virtuaaliseen ympäristöön ja siis näkee toiset oppilaat avatareina siellä, niin pääsee tekemään yhdessä asioita, esimerkiksi piirtelemään 3D-työkalua ilmaan, tuomaan sinne 3D-malleja, seikkailemaan erilaisissa ympäristöissä ja ratkaisemaan yhdessä ongelmia. Oppimisympäristöjen lisäksi tehdään esimerkiksi virtuaalikeikkoja. Esimerkiksi viime vuoden vappuna tehtiin JVG:n virtuaalivappu. Sitten tehdään virtuaalitapahtumia ja erilaisia myynti- ja markkinointiratkaisuja laajemminkin. Okei, kiitos Antti. Sitten olisi kiva tietää, että miten lasten ja nuorten digiturvataidot tulevat esille tässä virtuaalisessa ympäristössä ja muutenkin teidän alallanne? Joo, eli lasten digiturvataidot tulee samalla tavalla oikeastaan meidänkin alalla esiin kuin muissakin digitaalisissa sisällöissä. Eli on tosi tärkeää, että esimerkiksi henkilökohtaisia tietoja ei levitä, on ne sitten salasanoja, oikeita nimiä, osoitteita, puhelinnumeroita. Eli niiden varovainen käyttö ja sitten esimerkiksi tällaisten palveluiden käyttö, mihin liittyy jonkunlainen maksuteknologia, että ei lähde mitään maksuja vahingossa liikkeelle. Mutta ehkä sellainen tosi tärkeä juttu, mikä näihin virtuaalisiin ympäristöihin liittyy, on se, että kun esimerkiksi käyttäjä on tällaisessa virtuaalisessa ympäristössä, nyt ne VR-lasit päässä ja näkyy se virtuaaliympäristö ja se käyttäjä oikeasti kokee olevansa siellä sisällä ja näkee ehkä siellä niitä muita käyttäjiä avatareina, niin siinä voi tulla semmoinen aika, puhutaan immersiosta, eli semmoinen fiilis, että sä oot oikeasti siellä virtuaaliympäristössä sisällä, niin silloin voi ehkä, tää on tällainen vähän varoituksen sana ja ehkä, en tiedä kuinka paljon tästä on tutkimusta, mutta voi tulla semmoinen valheellinen luottamuksen tunne, eli kun koetaan, että ollaan jossain ympäristössä, vaikka se onkin virtuaalinen ympäristö, niin saatetaan luottaa ehkä vähän liikaa siihen, niihin vaikka muihin pelaajiin. Kun täytyy taas muistaa, että kun ne muut pelaajat tai käyttäjät näkyy avatareina siellä, niin sen avatareen takana voi olla kuka vaan. Ja esimerkiksi voi käyttää äänen muunninta, laittaa väärän nimen tai vääriä tietoja itsestään ja sit sä et tiedä kuka siellä oikeasti on. Ja jos siellä ympäristössä joku kysyy sitten jotain tämmöisiä arkaluonteisia henkilökohtaisia tietoja, niin pitää olla varovainen, että niitä ei levitä tuollaisissakaan ympäristöissä, missä ehkä tuntuu siltä, että sä voit luottaa niihin muihin käyttäjiin, koska todellisuus on, että sä et tiedä kuka siellä takana on. Ja sitten esimerkiksi näitä tällaisia moninpeliympäristöä voidaan nauhoittaa käyttäjän tietämättä tai sieltä voidaan kerätä tietoja käyttäjän tietämättä, niin pitää olla tosi hereillä siitä, että ei ikinä käytä oikeita nimiä eikä laita minnekään oikeita osoitteita eikä puhelinnumeroita eikä mitään muuta tuommoista, mikä voisi liittää johonkin oikeaan henkilöön sen pelikäyttäjän. Eli toi on tollainen, mitä pitää kyllä pitää mielessä näissä virtuaalisissa ympäristöissä ja muuten aika samat kuin
muutenkin näissä digitaalisissa ympäristöissä, että tietää, mistä se ympäristö koostuu, ketä siellä mahdollisesti voi olla ja sitten myös lukee tarkasti nämä tällaiset ohjeet. Ja välttämättä aina näissä kaikissa virtuaalisissa ympäristöissä, puhun siis tällaisista monikäyttöympäristöistä, mitä on maailmalla jo tällä hetkellä jaossa. Aina ei välttämättä ole tarpeeksi hyviä varoitustekstejä, että mitä niissä ympäristöissä tapahtuu, minkälaista keskustelua siellä käydään, minkälaista sisältöä siellä jaetaan. Eli pitää olla käyttäjänkin tosi hereillä, että minne on menossa. Ja kun välttämättä kaikki ympäristöt ei ole ihan kaikille soveltuvia ja varsinkin huoltajien täytyisi tietää ja tutustua näihin ympäristöihin, niin tietää, että missä ne nuoret ja lapset liikkuu vapaa-ajalla. No niin, Antti. Olisi vielä kiva tietää, onko sulla jotain konkreettista ohjetta tai neuvoa lasten ja nuorten turvallisuuteen virtuaalisissa ympäristöissä liittyen? Joo, kyllä semmoinen konkreettinen neuvo voisi olla, että varsinkin lasten ja nuorten huoltajien olisi hyvä tutustua näihin virtuaalisiin ympäristöihin ihan konkreettisesti itsekin siellä käymässä, vaikka niillä VR-laseilla tai sitten tietokoneella, puhelimella. Ja vähän katsoa, että mitä siellä tapahtuu, minkälaista sisältöä siellä jaetaan ja käydä sitten lasten ja nuorten kanssa ihan niin kuin vuoropuhelua siitä ja keskustelua siitä, että minkälaisia nämä virtuaaliympäristöt on ja mihin tarkoitukseen niitä ehkä käytetään ja mikä on sellainen turvallinen tai miten näitä ympäristöjä käytetään turvallisesti. Ja varmaan ekat kerrat on ihan hyvä tehdä ohjatusti, kun näihin virtuaaliympäristöihin mennään, että molemmat osapuolet tietää vähän, että mitä siellä mahdollisesti tulee esiin. Ja sitten myös ihan hyvä on aina tutustua myös näiden ympäristöjen ja sovellusten yleisiin ohjeisiin ja tällaisiin varoitusteksteihin, kun yleensä nykyaikana aika nopeasti skippailee, niin kyllä ne kannattaa niin kuin lukea, varsinkin jos on sellainen ympäristö, mitä lapset ja nuoret käyttää, koska esimerkiksi on tällaisia niin kuin kansainvälisiä VR-moninpeliympäristöjä, mitkä alkaa olla aika suosittujakin, ja siellä olen itsekin käynyt tutustumassa eri ympäristöihin siellä, niin kyllä siellä on kaikenlaista materiaalia niin kuin tarjolla ja aika varoittamattakin saattaa tulla osa materiaalia sille niin kuin silmille sieltä, että korostaisin sitä, että niin kuin todellakaan kaikki paikat ei ole kaiken ikäisille ja muutenkin herkille, että kannattaa lukea aina ne ympäristöjen kuvaukset ja varoitustekstit, mutta ei ole tarkoitus tässä mitenkään maalata niin kuin piruja seinille niin sanotusti näihin ympäristöihin. Näissä ympäristöissä siis on todella mielenkiintoisia keskusteluja ja hienoja ympäristöjä ja siellä pääsee tekemään kaikkea mukavaa yhdessä, mutta sitten valitettavasti kun puhutaan tämmöisistä ympäristöistä, jossa käyttäjät itse luo sisältöä ja on ehkä välillä puutteelliset moderointityökalut, eli että pystytään nopeasti puuttumaan, jos siellä tapahtuu jotain epäsopivaa, niin jos sellaiset puuttuu, niin yllätyksiä voi sattua. Kiitos paljon, Antti, että pääsit mukaan. Olisi kiva tietää sarjaan. Oli tosi mielenkiintoista kuulla myös, mitä ajatuksia ja näkökulmia sulla on tähän aiheeseen liittyen. Ja suurkiitos myös Zoanille teidän jatkuvasta yhteistyöstä turvallisesti digiliikenteessä -projektissa. Kiitos munkin puolesta ja koko Zoanin puolesta. On hienoa olla mukana tällaisessa projektissa, missä pääsee kehittämään digitaalisia ja virtuaalisia ympäristöjä entistä turvallisemmiksi myös nuorille ja lapsille sekä tuottamaan tietotaitoa siitä, miten näissä ympäristöissä liikutaan turvallisesti. Kiitos. Kiitos.